No niin, ja muodosti kerran kaikille, ja tervetuloa uuden videon pari. tässä videossa me tullaan kerran pelaamaan FC24, ja tänään me tullaan avaamaan Base Icon Max 89 Player Paketti. Eli hyvin yksinkertaisesti avataan Icon Player Paketti, mutta etkö, mikä se oli maksimi viimeksi? Oliko se 86? Vai onko se 87? En mä muista, mikä se oli, mikä viimeksi oli maksimi, mutta tämä on aika vähän parempi paketti kuin viime kerralla, joten... Toivottavasti tänään myöskin napsuisi jotain hyvää. Vatsi, no viime kerralla, kun viime FC-videossa, niin mä kyllä sain Fernandesin sekä apedi pelejä, joten ehkä nyt ei pidä odottaa mitään erikoista. Öö, joo. Mä oikeastaan se kysyttäjältä nyt, että onko teidän mielestä tää FC vähän kuollu? Koska siis mä oon kattonut, mä TikTokia ja hemmetisti, missä puhutaan siitä, että kaikki mistä, tai hyvin monen eri striimaajan mielestä, tämä peli on oikeasti vähän kuolemassa. Niin kommentoikaa mitä mietitte olette, koska mä oon vähän samaa mieltä. Mä en oo hirveästi jaksanut itekään pelata. Joten kertokaa oikeesti, kiinnostaa kuulla, mitä, mitä mietit teillä on. Mutta joo, tosiaan lähdetään nyt ö, avaamaan tämä paketti. Eli tosiaan mä peitän silmät ja tosiaan tehdään tämä ruletilla ja niin edes pois päin. Mutta let's go, mä peitän tosiaan mun silmät ja laitan tohon, että noin. Eli kato, noin. Nyt se lähtee tosiaan avautumaan. Ja mä pistin tänne myöskin Veronin, se mikä mä viimeksi saiko paketista, joten toivottavasti se vois antaa meille jotain hyvää tuuria. Mä en vieläkään tiedä, mikä tässä on parhaimpana, koska tää kai rating on nyt muuttunut, niin mä en tiedä, mikä nytten on se paras, joten mä toivon vaan jotain hyvää. oska, oska Kroif? Ei, ei se varmaan. Mä en oikein tiedä, mikä on se, mikä, mitä ratinge on. Okei, okay, se meni klubiin. Hyvä. Se meni klubiin. Ei ollut ainakaan duplikeitti. Niitä ei hirveän monta ole, mutta Öö, onko En ole varma. Ei tää muuten olla. No joo, kuitenkin. Öö, lähdetään lähdetään katsomaan. Tässä mä varmaan... koska viime kerralla kun mä tein ton -paketin, niin siinä mä unohdin pari koodettia kattoa, mutta nyt mä en toivottavasti unohdan, koska i-koodit on ehkä vähän yleisempiä. se on Base Icon. Lähdetään TZ-tasta liikkeelle. Öö, ensimmäisenä Ukraina. Shevchenko ei oo Shevchenko. Öö, sitten Totta, totta, Wales, mä en muista ikinä, että onks, no Rush, joo, Rush, ei oo Rushika. Selvä, selvä. Öö, ei oo muita. Ei oo muita, ei oo muita. Se heropaketti se, niinku sekoittaa mun pään. Öö, Skotlanti on Dalglish. Mä oon ihan varma, mikä rating on Dalglish, mutta musta tuntuu, että se on kyllä 89 tai alle. Ei oo kuitenkaan Dalglish. Okei. Okay. Serbiasta on Vidic, en kyllä, ei napsu, koska mulla on Van Dijk ja Aleva, vasen laitapakki, vasen laitapakki, Roberto Carlos, olisi ihan siisti, mä en tiedä, onko ketään muita ihan hyviä vasen laitapakkia, ei pitää muistikuva, Sloveniasta, ei, hyvin raudun maa, mitä sanoin, sitten on Ruotsi, älä oppi, lissi, Ruotsi. kiitos, ei ollut Ruotsikaan, ja sitten, tota, Espanjakaan, ei vielä, tekä katsota. Ja tässä nyt ei ole muita. Ei, ei mun mielestä. elämä missä on jotain. Mun silmät skippas sen, en tiedä. P-R. Mm, Portugali on ja Irlantikin on, mutta Portugali ei vielä kantaa, mutta Irlanti. Uh, ei ollut Irlanti. Romania, älä Hachi, kiitos. Venäjä, älä noxtaan. Äh, jashin on, kyllä se menee, mutta ei oo. Myöskin Vandersaar. Jos mä saan Vandersaarin, mä oon tosi iloinen siitä koska se oli ainakin viime vuonna pelin paras veska. Ja näin. Kurtuakin on siis oikeasti, se on ihan hemmetti kova maalivahti. Mä en tiedä miten se on niin hyvä. Ainakin tähän mennessä paras maalivahti, mitä mä oon pelannut. M-O, Meksiko. Missä on Meksiko tuolla? Tää on kuolema, jos tää tulee joku pelaaja. Huh. Meksikossa tosiaan kaksi huonoa sansissa sekä Herranes. En halua niitä. Sitten tota, ei, ei vielä Netherlandsia. Northern Islandi on joo, ja ei muita. Mutta öö, besti, öö, no. Mä en ihan varma ottaisinko mä edes. Mä en varmaan, se parempi kuin sala. Mutta jos mä ottaisin sen, kyllä mä iloinen siitä. Mutta ei ollut. Ei ollut. H-L. Unkari. Unkari on nyt kai saatavilla. Voisin käydä katsoa niinku sen netin jälkeen, kun mä oon, mikä me saadaan täältä, niin voisin käydä katsoa ihan mielenkiinnosta, mikä on, mit, mitkä tässä saa parhaimpana tämän jälkeen tässä videossa vielä. Arbory Coast, droppa on oikeastaan aika kallis. Eikö se muuten viimeksi ollut Makska 7? Se reitti, nyt kun mä muistan, ainakin. Äh, oli joo, ehkä. Mä en tiedä. Japani ei oo, onneksi, enää asia. Italia on, mutta ei vielä katsota. Jaa, ei oo kai mitään muuta. Täältä ei oo. D-G, älä oo Tanska. Se on kuolema myös niin kuin Meksiko. Öö, ei oo Suomea enää. Se on aina surusta, kun käydään sen läpi. Okei, nyt, nyt, viime kertaa, kun oli Herro, oli Gaana. En katsonut Gaanaa ja se oli Gaana, mutta nyt oli Gaana. Ja Saksa totta kai on, mutta sitä ei vielä katsota. Ja ei ole muita täällä, mitä on vielä aika katsoa. Joo, sitten C-stä Eto. Mä veikkaan, että etoa on saatavilla. Mutta se ei ollut se. Oisin, oisin jopa ottanut. Joo, olisin kyllä ottanut. Öö, sitten sitten. No, Tsekki ja Kroatia, nämä jos katso tosi nopeasti läpi jostain syystä, vaikka nämä on helposti voi olla ne, mutta ei kumpikaan ollut. Ää, musta tuntuu, että nyt mä en oo unohtanut mitään, alkaa tähän mennessä vielä, ja täällä ei ole mitään. Viime kerralla mulla oli semmonen hanchi, että mä oon missannut jonkun, niin kuin mä olin missannutkin jonkun. Nyt mä, mä oon aika varma, että hän on nyt missannut. Ja Brasilia ei vielä kautta, mutta Bulgaarista on mahdollisuus ollut jotain. Ei ollut toiskova. Ja muuta täällä ei sitten ole. Ei. Okei, okay. sitten A, Argentiina. Katsotaan se oikeastaan nyt jo, koska se on aina se ensimmäinen, mikä mä katon. Uh, ei ollut veron. Olisi voinut olla, koska mä just laitoin se SP Top 9 maihin päästiin taas, ellei mä tosiaan ole missannut jotain. Aika, mä olen varmaan päässyt, onko mä päässyt joka kerta top 9 maihin, ainakin, ainakin, no siis ainakin näissä ikoneissa, mun mielestä jo. Englanti, älä please ole Englanti. Pelottaa noin lainat oikeasti. Okei, sit Italia. Italias on pari jätkää, joita mä haluan, mutta sitten on pari tyyppiä, joita mä todellakaan haluan, joten älä ehkä oo Italia. Okei, ei ollut Italia. Se on muuten Espanja. Mulla on Hanchi, että se on joku Carles. Mä vikkaan Carles Pujol. Okei, ei ollut. Se on aika hieno. Okei, me ollaan nyt päästy viidenteen näihin kovin maihin, missä on, on myös huonoja portugalsonsurkeita. Tetkö ne? Mutta ei rui kostaa enää. Kuka täällä on deko? Niin deko on. Teko ja Eusebio. Mä, musta tuntuu, että Euse, Eusebio on varmaan se 89. En, en oikeasti muista. Mutta katsotaan oikeastaan ensimmäisiä Portugali. Okei. Okay. Se ei ole Portugalikaan, mutta Saksassa on niitä pelottavia huonoja. Mutta siellä on esimerkiksi Lothar Matthäus. Onko ketään muita hyviä? No, Gerd Muller, Müller, on kai ihan hyvä. Mitäkään muita siellä. Okei, okay, Saksa on kyllä aika huono. Ei ole Saksakaan. Mä... Uuh, noi lainat. Mä veikkaan, että se on... Mä... Okei. Okay. Nyt lähtee. Se on hollanti ja se on kluiverts. Ranska vai Brasilia? Okei. Okay. Totta kai Brasilia on se viimeinen, koska Brasiliassa on hyvin vähän huonoja pelaajia. Ranska. Ö, onks toi hyvä? On. On, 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 on. Onks tää hyvä? Tää on ainakin SBC. Mä... Onhan tää... Ei, tää menee... Tää menee täydellisesti tohon. Mä taisin just... Come Okei, okay, mä, mä en että on oikeesti noin hyvä. Tähän on paljon parempi kuin alava. Yes. Tää, tää on taas tosi eeppinen reaktio, mutta... Mä en eikä tajua, että onhan tää on hyvä. Tähän on SPCkin, tää maksaa aika paljon. No 500 tonnia. Nice! <laughs> taas tupla me. Kattokaa tuota puolustusta, paitsi tää vasen laitapaki. Jos peitätte ton vasemman laitapakin, niin tää on täydellinen. Hoho. Come on. Tupla V vaan napsuu. Tupla V vaan napsuu. Toi katto se kyllä pitäisi ottaa pois. Mä oon aika tässä. Mä, mä en edes ole pelannut sen vielä sen jälkeen, kun mä aloitin uudestaan tiimi. Oliko se nyt varmasti? Joo, oli. Piti varmasti, että mä en va vahingossa kanssa jossain vaiheessa plankkia. Ei, no en tiedä miten, mutta joo. Öö, mut katsotaan nyt ihan mielenkiintoista. Ketkä ne parhaimmat 89 tois ollut? 89. Eikö niin, mutta näähän on... Hetkona. Ja niin eihän mitään Cruyffia kai, eihän Judge Müllerikaan ole saatavilla, vielä aika vain Bastenia. En, mä en muista, että, no Eto olisi ollut. Eto olisi ollut saatavilla. Ja Smitti, kun kaiken onkaan. Carlos Pujol olisi ollut. Kaka olisi ollut tosi kova. Ö, Pirlo, mutta en tosiaan, mä, mä mitään tällaista, voi harmi, kun mä huono pelaaja. Mä oon tosi tyytyväinen tohon, mutta ihan vaan mielenkiintoista, että mitä on saatu. Voin muuta hyviä. Ja Chinho totta kai olisi ollut tosi siisti. Öö, että on, on talo, olisi ollut kyllä aika kovia jo. Koska se 87, mikä se oli maksimi, siellä oli hirveästi semmoisia hirveä kovia, mutta täällä esimerkiksi olisi vaikka dark Klischia ja tosiaan Putargueno, mikä on yksi mun lemppäri pelaista jostain syystä. Se on aika ketterä. Kantona. Niin Luis Figokin olisi ollut Portugalista. Öö, Desai. Mutta ei varmaan, musta tuntuu, että Blankki jopa parempi kuin Desai. Ehkä. En mä tiedä. hinnaltaan kumpi on kalliimpi aika sama hinta Plankki on vähän jopa parempi hinnalta. Tosiaan otan tän kyllä ihan mielellään vastaan. Nahis. Nice. Mutta tota, mitäs tää nyt olikaan? Koska nää niinku, tää base ei tarkoita, että se on niinku base tai niinku niin, niin, tiedätkö se viime vuoden base ei oo sama vuoden niinku sama rating. Koska esimerkiksi vaikka base, niin ois ollut vaikka Riberiki, se ois ollut ihan siisti kuin uusi kortti. Rio Ferdinandkin ois ollut siellä ja Ned Ferdinand, se nyt on mikä erikoinen, mutta siis on, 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 tosi koviakin kortteja. Rooney on kai hyvä. Madesaari, Sitten tää yeah. kyllä täällä se on, ollut. on On, tosi paljon saatavilla kyllä. Niin, se oli kyllä 87, koska mä muistan, Torra, Torres oli se kaikista kallein, niin, nyt se on kahden ratingin parempi. Ja otan kyllä vastaan ehdottomasti Blankin. Ja mulle ei mitään noin paljon tää tiimi maksaa tällä hetkellä, mutta musta tuntuu, että hiotaan jo semmoista, no se on yli miljoonan pakosti, koska näiden kahden hinta on melkein miljoona, tai on jo miljoona, se on ehkä joku kahden miljoonan, luokkaa, joten näyttää ihan siistiltä, mutta, tota, toi, toi Malasia kyllä pitäisi saada pois sieltä, se näyttää todella typerältä, mutta oikeasti kattokaa tätä. Jos mä käyn katsomassa kulta vasen laitapakkeja. Tää on yksi syy, miksi tää on peli on vähän kuollut. Okei, okay. kaikki kulta laitapaket. Kontrolli näin. Niin, ö, esimerkiksi Tio se on aivan taskuraha, siis se maksaa kuin 20 tonnia. Et se, sen kyllä se teoriassa semmonen, mikä voisi mennä tiimiin. Ö, hetka, voiko toi, voiko toi pelaa vasenta? Yes. Tää pystyy pelaa vasenta, joka tekee sille voidaan hankkia tänne esimerkiksi Valkkeri. Maksaako valkkerikaan mitään enää? vähän pelottaa, että tääkin on ihan taskuraha. Okei, okay, no se ei ole ihan taskuraha, mutta on sekin aika halpa. Ehkäpä Valkkeri voisi hommata. Eikö se ole, ole tossa sitten sata kemisteri? 31. Miten se on 31? Kenen kemistä se minusta? Se minusta näköjään. Aa, ah, se muistaa Pro sitä omaa kemisteriä. Jaa, se oli tolle. Ja katsotaan, jos se on joku muu. Tosiaan toi Sonetti pystyy pelaamaan kumpaa vaan puolta, niin se ei ole semmoista ongelmaa, että se voi vaan helmiin taansa. Mm, esimerkiksi Hakimi, se on 32 gemistä, että se olisi yhden parempi. Ja tää on jopa hitusen ehkä, no en mieti parempi kortti, mutta aika sama, samaa tasoa, että on nopeita ja näin. Olisiko ne Hakimi yksi? Se ei maksa mitään, se on täysin taskuraha, niin ehkä tää voisi jopa ostaa. Osataan Hakimi, koska se, se tota on halpa ja ei hirveän paljon huonompi kuin Parker. Parker maksaa vaan sen takia enemmän, koska se on vähän paremmasta joukkueesta. Ja, tai niin kuin paremmat linkit ylipäätään maa ja, maa ja, liiga. Mutta tää maksaa se neljä tonnia, niin ei oo kyllä paha. En valita yhtään. Very nice. No niin, se näyttää nyt aika... Oho. Aika tota solidilta. Kenen hakea se tosta noin. Okei, okay, 32 kemistä tällä hetkellä Bruno Fernandesin kemistä tippuu mutta oikeastaan se ei haittaa mitään, koska tähän me ei tarvita tota... Tarvitaanko tota enää? Otetaan katsotaan. katon. voiko tänne vaan mennä esimerkiksi vaikka tää? Joo, no niin. Se on valmis. Eli tuolla managerilla saatiin Bruno Fernandesille 100 kemistä, Tää tarvittaa tiimi tosiaan tällä hetkellä. Äh, upgradea varmaan on seuraavaksi tää Gattuso on tulossa. Tää Gattuso on voidaan katsoa vielä tätä konsepti pelaajista tähän loppuun vielä, että mitä tänne voisi mennä, onko kultapelaajia, mitä olisi hyviä. No esimerkiksi Tonali on ihan solido, mutta se minusta kyllä vähän, vähän tuota kemistä, että pitäisikö se olla jopa Ranskan liigasta. Jos pitäisi olla varmaan ää, ei Ranskan liigasta, vaan siis La koska se miinustaa on kemistä sekä Kurtuan kemistriä. Joten onko ketään oikeasti hyvää CDM-maa tuolta La -liigasta? Se voisi voimassa tehdä, niin kuin Joo, no katsotaan tuot niinku midfielders. Ja oikeastaan otetaan tääkin pois. Noin. Et ihan kaikki. No Valverde nää maksaa ihan liikaa. ihan liikaa mun, mun budjettiin. mutta esimerkiksi vaikka maksaaks Depaul hirveen. No kyllä se maksaa varmaan aika paljon. Kyllä mä uskon, että tää maksaa aika paljon tää niinku. Tää erikoiskoetti Depaulista. Juu. Et tää olisi esimerkiksi todella, hyvä. Vai osko se edes hyvä? En tiedä. Mutta katsotaan tuolta CDMs. No, tää tosiaan täällä ei näytä ihan kaikkea, niin pitää ottaa toi mid. Midfielders, niin onhan täällä esimerkiksi just Pedri, mutta en tiedä, se ei pysty pelaamaan CDM, pitää katsoa se, että kaikki näitä tosiaan ei pysty pelaamaan tota CDM-spottia. Öö, Totta, tota, no esimerkiksi De Jong, sekään ei pysty pelaamaan, miten De Jong ei pysty pelaamaan CDM? Se on kyllä aika CDM, mutta mietin vaan, että se on ihan kiva, että se pystyisi pelaamaan, koska olisi huomattavasti parempi kemistri. Öö, Tuo on realista, kun Bellingham ei pysty muuten vaan se Bellinghamin takas tiimiin, mutta kun se ei pysty pelaamaan sitä CDM, niin... Ja tässä ei ole olemassa mitään formaatiota, mihin tämä menisi ja tämä menisi. Niin sen takia mun on pakko pitää tämä 4 3, 3, 5 variaatio niin... Ei ole mitään formaatiota, mihin molemmat kai ei menisi, ellei mä oon jotain. Jos joku keksi jonkun, niin kertokaa ihmeessä alas kommenteissa. Tarvin apua. Öö ei varmaan hirveästi mikään muu voi olla, mistään muusta liikasta. Kyllähän se voi olla esimerkiksi vaikka joku vaan joku riisikakku. no siis ihan se mielenkiintoisesti. Jos miettii vaan, että ei se haittaa, jos tai Kurtualla on, miinus kaksi kemistriä. Öö, onks toi liika? Mut hei, just tolla laittaa ton, öö, täällä laittaa ton tota, ton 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 laliikan. Niin onko sitten, ollaanko me sitten sujut? Nyt, nyt se totakaan, nyt ei muuta mitään, mutta jos me laitetaan tämä niin pois. Ah, No se, sehän on niinku. Bob, sehän on Problem Solved. Problem Solved, eikö niin? Eikö näin olekin? Jos otetaan vaikka ihan, vaikka niinku. Shahanoglu ihan vaan testiksi. Joo. Nyt on niin. Se, se oli sitten siinä se ongelma. Hyvä. Mutta kuka sinne menee? Kuka sinne menee tuonne CDM-spottiin? on totta kai hyvä, että on hyvä keimistä, mutta se voi se olla ranskalainen, ranskan liigasta, se voi olla hyvin monesta eri paikasta. Ja meillä on vähän isompi toi valikoima, kun ei tarvitse miettiä, se pitää vaan pystyä pelaamaan CDM, että se on se ainoa, mikä me tarvitaan tähän. Joten nyt, nyt kertokaa, nyt on niin hyvin iso valikoima, mistä mä voisin valita, että mä tarvin teidän apua siihen, että kenet mä valitsen, ja mulla ei nyt ole hirveästi ole rahaa, mulla on vaan 70 tonnia, niin sillä ei paljon, paljon, tehdä, mutta jotain, jotain pientä voi kyllä ostaa. Mutta, no, joo. Kun nämä kaikki, jotkut pystyy vaan pelaamaan ärsyttävästi niin CM. Sille, että ne ei pysty pelaamaan edes tai CDM tai mitä. Se on tosi ärsyttävä. Vaan pelkäst, pelkästään, CM. Se on tosi ärsyttävä. Öö, Nämäkin jokainen saa muuten yhden kevistin. Ihan sama mistä se on. Ihan sama mistä se on. Kiitti liiga, näiden ikoneiden takia, kun ne ostaa tätä Nyt on aika laaja, laaja, valikoima, mutta kun... kanttekin olisi ihan hauska, mutta ei mikään paras kyllä enää tässä kohtaa. Tai sille, että vaan napsu. En tiedä, onko se oikeasti tosi kova kortti. Mm. Mutta joo, nyt on, nyt on laaja valikoima. sitä, sitä se on, sitä se on. No joo, mutta tosiaan mä nyt en, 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 keksi mitään kyllä nyt. Joten jos teillä on jotain, niin auttakaa. Auttakaa oikeasti, please. Katsotaan ihan nopeasti vielä, että joku Ranskan liikasta. Sitten mä lopetan. Sitten mä lopetan tämän, tämän, ravaamisen tässä. Mä joku Matic. silloin hyvä pace. silloin hyvä passing grip. Taas ta, aika hyväkin aika hauska. Mä, oon mä, mä, mä aika varma, että jos mä käyn katsomassa, paljon tämä maksaa, niin tää ei maksa mitään. Joo, se ei maksa siis yhtään mitään. Voisiko tämä oikeasti olla ihan hauska testiksi? Onko Matitsilla, onko se joku juttu, miksi tää on näin halpa? En tiedä. No, kertokaa, kommentoikaa. Mä ehkä saatan tuolla Matitsia, mutta teillä on nyt päätösvalta tai ainakin apuvalta. Että kertokaa, kertokaa edes. Mutta joo, tosiaan mä lopetan tämän videon tosiaan tähän. te kiitos kuka tämän videon. Muistakaa painaa siitä tykkäystä. Tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää äh seuraavaan videon parissa. Moikka, moi.